Polttopuita tosiaan tupsahti äsken pihalle. Selvisi, että Anoppi oli niitä tilannut. Pari videoa sitten, kun tehtiin saunaa, niin oli puut vähissä. Niin sen perusteella se oli sitten laittanut tilaukseen ja nyt ne sitten tuotiin tänne. Iso kiitos siitä. Mä tiedän, että sä katsot ekojen joukossa tämän videon, niin minä kiitän. Mä menen nyt heittämään niitä tuonne varaston sisälle ja edetään näillä. Tuli tossa eilen illalla viskastu kaikki puut tänne sisälle. Nyt niitä taas hetkeksi aikaa. Wow, kasso missä? Syödäksit? Minä syön tämän. Tai syötkö kebabia? Joo. Yksi. Kaksi. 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 Pari peltiarkkia lisää, niin saa taas leikelty peltiä. Lähden duunaamaan Brevistä. Sitten tänään vielä tehdään yhtä Hondaa. Otetaan takakaarien pokkaukset sieltä veke. Katsotaan, että miten se on siellä toteutettu. Siinä on tosiaan sen vertaa leveämmät vanteet ja renkaat. Töyssyissä takakaaren pokkaukset ottaa renkaaseen kiinni. Katsotaan, saadaanko me leikattua sieltä pois sillä lailla, ettei se enää ottaisi kiinni. Ei muuta kuin töiden pari ja katsotaan, mitä mä saan aikaiseksi tämän päivän aikana. Tuossa on tätä reunapalaa nyt naputeltu sen vertaa, että se asettuu niinku tuohon mittoihin. Ja sit kun se on hitsattu kiinni, niin sitten naputtelee nuo pokkaukset enemmän sisään. Silloin kun sitä naputtelee, niin toihan lähtee vetämään sitten kasapäin. Niin pitää katsoa just se, ettei naputtele liikaa, että se ei mene liian kasaa ja ei käytännössä mahu tuonne väliin. Tähän eteen, kun ei enää tule samanlaista kaarta, niin tuohon aukkoon mä nyt teen peltipalaan. Sit se kaaripala tulee tosta ja sit hitsataan peltiin, niin näkee sitten, kun se rupeaa hahmottumaan. Hieman jäi nyt kesken ton hitsaus, kaasuloppu kesken, sitä pitää käydä ostaa lisää. Mutta Breviksen parissa varmaan sit jatkan toinen päivä. Alkuun nappailen vähän myyntikuvia ulkoa tai päivittelen niitä vanhoja ulkokuvia. Sitten mä tarpeen mukaan rajailen niitä, isken nettiin. Tämänhetkisen tilanteen vuoksi, mitä täällä maailmalla on menossa, niin meitäkin on aina yksi henkilö vaan päivystämässä täällä töissä. Ja muut tekee etänä. Tänään mä oon duunissa, muita päiviä mä teen etänä ja silleen me niinku vuorotellaan. Tai yritetään kans siihen, että riskit olisi mahdollisimman pienet. Kuvia kun on räpsitty, sit mä vaihan vähän uutta ilmansuodatinta ja raitisilmansuodatinta näihin uusimpiin tulokkaisiin. Nyt on pari suodatit vaihdettu. Seuraavaksi mä nyt isken sit ne kuvat nettiin. Sit pitäis tulla se Honda, mihin teen ne kaaret ja ootellaan sitten sitä. Tässä kun on leveämmät vanteet ja nakit ja pokkaus ottanut tuohon renkaaseen kiinni, tästä näkee hyvin tuota jälkeä. Täällä ei ole tuplapokkausta, eli ei ole piste hitsattu kiinni, niin vedetään vaan siitä reuna pois ja katsotaan, auttaisiko se siihen. Pokkaukset vedetty auki, nyt vedetään koeää jo, katsotaan auttako se ollenkaan vai joudutaanko ottaa vähän lisää. Mulla on pieni kutina, että se saattaisi ehkä vähän vielä ottaa. Renkaat kumminkin tuli sen verran ulospäin ja vanteet. Katsotaan, toivotaan parasta. Jos nappaa vielä kiinni, niin napataan mekin vielä pois. Siis no raapiko? Ero oli iso. Mutta raapii vielä. Mut snaristi raapii vielä. Kumpi? Kumpi puoli? Kummatkin. Okei, napataan vielä vähän pois. Eli nyt on otettu aika lailla niin paljon siitä pois, kuin on mahdollista ottaa. Ja se on aika äärirajoilla, että käydään nyt taas kokeilemaan ja katsotaan, että mitä se sitten nappaisi. Toinen yritys, toivotaan, että nyt ei ota kiinni ja sitten saataisiin suojat päälle. Ei raapinut enää, nyt toimii. No niin, hyvä homma. Sitten vaan vedetään suojat päälle. Eli tuohon mä vedin tosiaan nyt koriliimaa tuohon reunukseen ja suojasin ton tosta toiselle puolelle sit sama homma. Otettiin vielä tästä takaluukusta toi törröttävä tappiveke, eli toi moottori. Ja tossahan ne on. Ja sitten tulpattiin ja vedettiin massat tonne toiselle puolelle kanssa. Hondan takakaaret ja sitten takapyyhkien moottori otettu pois ja sitten tulpattu se. Nyt taas töiden pariin ihmetellään, mitä vielä tässä tänään tuun tekemään.
Äkkiä se päivä vaan vierähti. Nyt olisi päivä pulkas ja mä lähden nyt kotiin päin. Nyt sä voit jättää mua kun pyörä ennäs. Kukuu! Laitetaan Benkku sulle tähän uusi tämmönen vannenauha. Aijaa! Laitetaan sisäkumi tonne sisälle. Se on vähän niinku ilmapallo. Ei oo. On, on. Ei. No mikä se on? Enkä. Eikö se ole sisäkumi? Sisäkumi on. Joo, eikö se ole vähän niinku ilmapallo? Ei oo. Nyt tuolla on sisäkumi sisällä. Vau. Wow. Noin. Pääsee Benkku pyöräilemään sitten ihan apupyörillä. Mammis. Tämä on kyllä huono isäpalkinto, kun unohi ottaa kypärän Benkulle, mutta mennään varovasti nyt. Meillä on kumminkin tässä semmoista ihan tyhjää aluetta. Vuorotellen, hyvä. Tosi hyvin tulee. Pidä koko ajan jalat polkimella. Tosi hienosti menee. Kato, sä osaat. Tosi hienosti. Me jatketaan tässä nyt pyöräilyharjoituksia, mutta teidän kanssa me palataan taas ensi videolla ja se on tältä kertaa. Moikka! Heippa kaikki!